Heippa ja tervetuloa kuuntelemaan tätä podcast-jaksoa, jonka aiheena on järjestöyhteistyön merkitys pienessä kunnassa. Minä olen Pipsavuorella, työskentelen Rautjärven kunnassa työllisyyskoordinaattorina. Minun taustasta sen verran, että olen tosiaan koulutukseltani sosionomi. Olen valmistunut Laura-ammattikorkeakoulusta vuonna 2014. Ja pian, toivottavasti ensi keväänä, on myös sosionomi YAMK, eli tällä hetkellä opiskelen hyvinvointikoordinaattoriksi Savonian ammattikorkeakoulussa. Tämä podcast-jakso on osa meidän monialaisen kehittämisen ja verkostotyön opintojaksoa. Ja tosiaan jakson aiheeseen, eli tänään keskustellaan minun vieraan kanssa siitä, mikä on järjestöyhteistyön merkitys pienessä kunnassa. Pohdimme järjestöjen kanssa tehtävää verkostotyötä ja niiden roolia niin kuntaorganisaation kuin sitten ihan yksittäisten kuntalaistenkin näkökulmasta. No lyhyesti faktatietoja Rautjärven kunnasta. Eli Rautjärvi on tosiaan tällainen pieni, alle 3100 asukkaan kunta Etelä-Karjalan pohjoispäässä, ihan täällä itärajalla 40 kilometriä Imatralta Joensuuhun päin. Kuten lähes kaikissa Suomen maalaiskunnissa, myös meillä väestön ikärakenteen muutos mukailee yhteiskunnallista kehitystä, eli väestö siis ikääntyy vauhdilla. 41% asukkaista on nyt jo yli 60-vuotiaita. No sen takia myös tänään paneudutaan myöhemmin myös syvällisemmin järjestötyön merkitykseen nimenomaan näiden ikäihmisten näkökulmasta ja miten se mahdollisesti vaikuttaa heidän osallisuuden kokemukseen. No minä pyysin vieraakseni tästä aiheesta keskustelemaan Rautjärven kunnan hyvinvointisihteeri Elina Suntilan. Tervetuloa Elina. Kiitos. Haluaisitko kertoa meidän kuulijoille muutamalla sanalla itsestäsi? Miltä sinun työhistoria näyttää ja nykyisestä työnkuvastasi Rautjärven kunnan hyvinvointisihteerinä? Joo, eli olen alun perin tuolta Hämeestä lähtöisin ja Etelä-Karjalassa ollut sitten jo yli 20 vuotta, josta nyt viimeiset 10 vuotta Rautjärvellä. Ja olen ollut tosi onnellinen siitä, että olen saanut nyt työskennellä tämän kuluvan vuoden omassa kotikunnassani ja edistää oman kunnan asioita täällä. Olen alun perin kouluttautunut tuonne hotelli- ja ravintola-alalle restonomiksi ja siellä tehnyt töitä sekä tarjoilijana että sitten ravintolapäällikkönä, mutta sitten tuossa reilu 10 vuotta sitten opiskelin sosionomiksi ja nyt vielä vuosi sitten olen valmistunut ylemmästä ammattikorkeakoulusta sitten kehittämisen ja johtamisen koulutusohjelmasta. Ja lisäksi mulla on myöskin ammattitutkinto hevosten kengittämisestä. No niin. Ja työhistoriaa löytyy sitten täältä sosiaalipuolelta niin maahanmuuttajien parista kuin sitten varhaiskasvatuksesta ja pieni pätkä on sitten varhaiskasvatuksen esimiestehtävistä ja sitten tuolta työvoimapalveluiden puolelta. Sekä myöskin koulukuraattorina on työskennellyt. Kyllä siellä on kaikenlaista. Miten sitten nyt, mitä kuuluu hyvinvointisihteerin työhön? Hyvinvointisihteerin työhön kuuluu tosi monipuolisesti työskentely hyvinvoinnin toimialalla, aika tiiviissä yhteistyössä hyvinvointijohtajan kanssa kohderyhmänä käytännössä kaikki väestöryhmät ihan pienistä vauvoista ikäihmisiin asti. Nimikkeestä huolimatta tämmöisiä perinteisiä sihteerin töitä ei varsinaisesti ihan tosi paljon ole, että lähinnä ne liittyy esimerkiksi hyvinvointilautakunnan pöytäkirjojen valmisteluun ja esityslistojen valmisteluun. Ja näiden perinteisten sihteerin töiden lisäksi siihen liittyy esimerkiksi hyvinvointiin liittyvien teemaviikkojen näkyväksi tekemistä tänne kuntalaisille ja niihin liittyvien tapahtumien järjestäminen. Sitten on ollut vaikka jotain hankkeita esimerkiksi liikuntatoimen kanssa yhteistyössä. Teen paljon järjestöyhteistyötä ja toimin erilaisissa yhteyksissä sitten kunnan yhdyshenkilönä tuonne maakunnallisiin ryhmittymiin, eli on esimerkiksi ehkäisevän päihdetyö yhdyshenkilö, paikallisen vanhus- ja vammaisneuvoston sihteeri on mukana maakunnallisessa ikäverkostossa, meidän liikenneturvallisuustyöryhmässä ja sitten on vielä HYTE-työruhkanen, missä sitten käydään näitä HYTE-strategioiden käytännön tasolle tuomista ja sitten on vielä maahanmuuttopalveluihin liittyviä ryhmittymiä, missä on mukana.
nämä tälleen nyt niin kuin äkkiseltään tulee mieleen. Kyllä, se on hyvin monipuolinen työnkuva ja kuulijoille tiedoksi myös sellainen paljastus, että olen itse aiemmin ennen Elinaa ja 4 vuotta työskennellyt hyvinvointisihteerinä myöskin, että silleen tuttu työnkuva. Ja sinä mainitsit tuossa yhtenä työtehtävänäsi tuon järjestöjen kanssa tehtävän yhteistyön, niin kerro siitä vähän lisää, että mitä kaikkea se Rautjärven kunnassa sisältää? Joo, eli minä olen noiden järjestöjen suuntaan sellainen yhteyshenkilökunnassa, että monesti ollaan puolin ja toisin erilaisissa asioissa minuun sitten yhteydessä. Myöskin tiedotan järjestöjen suuntaan, eli jos on vaikka jollain ulkopuolisellakin taholla jotain asiaa, mitä he haluaa järjestöille viestiä, niin sitten viestin suoraan sähköpostilla tai meidän somekanavissa sitten järjestöille näistä asioista. Sitten meillä on tämmöinen kohtaamispaikka Sopukka, joka on kaikille avoin tila. Siellä on 4 päivänä viikossa on avoimet ovet, jolloin siellä on emäntä paikalla, mutta lisäksi sitä järjestöt ja yhdistykset voi käyttää omaan toimintaansa, jos se on kaikille avointa ja maksutonta. Niin Sopukan toimintaa koordinoin ja niitä varauksia sieltä otan vastaan ja myöskin sitten tiedotan yleensä kuukausittain aina, että mitä siellä tapahtuu ja milloinka. Lisäksi meillä on kunnassa järjestöavustukset, joiden kanssa on tekemisissä, eli käyn sitten niitä hakemuksia läpi, mitä sieltä tulee. Meillä on hakuaika keväisin ja käyn niitä hakemuksia läpi ja ne menee sitten lautakuntaan niin kuin hyväksyttäväksi ja sitten vielä laitan ne käytännössä maksuun, kun ne päätökset on niistä tehty. Ja vastailen sitten järjestöjen kysymyksiin myös näihin avustuksiin liittyen ja parhaani mukaan myös auttelen sitten, jos tarvitsevat apua niiden hakemuksien täyttämisessä. Lisäksi meillä yhdistykset pitää kesäisin torikahvioon, niin näitä torikahviovuoroja sitten kanssa on järjestelemässä. Pyydettäessä vierailen yhdistysten eri tapahtumissa puhumassa, no oikeastaan mistä he haluaa kuulla. Aika monesti ne on sitten sellaisia asioita, mitkä on vaikka hyvinvointialueella tai kunnalla ajankohtaisia asioita tai sitten ihan mitä niin kuin ikinä sovitaankaan. Joo. Ja olen myös ollut yhteistyössä järjestämässä erilaisia puhujia vanhus- ja vammaisneuvoston nimissä tai sitten ihan kunnan edustajana niin kuin yhdistysten tapahtumiin. Viimeisimpänä oli nyt tämmöinen kaatumisen ehkäisyinfo tuolla eläkkeensaajien tapahtumassa. Ja sitten tosiaan siihen vanhus- ja vammaisneuvostoon kuulun lisäksi sitten tämmöiseen maakunnalliseen järjestöjen kumppanuuspöytähankkeeseen. Sieltä myös tuon sitten viestiä tänne meidän paikallisten järjestöjen suuntaan, aina kun sieltä jotain viestittävää on. Joo, eli monenlaista järjestöyhteistyötä kuuluu sinun työnkuvaan, voisiko todeta. Millainen järjestökenttä Rautjärven kunnassa on? No, Rautjärvellä on tosi laaja ja aktiivinen järjestökenttä, jossa on mukana kaikenikäisiä ihmisiä ja nämä järjestöt on aika monipuolisia. Minusta sieltä löytyy ihan jostain pienistä luonnonsuojelujärjestöistä ja yhdistyksistä sitten. Varmaan taitaa ehkä eläkejärjestöt olla sitten suurimpana. Ja siellä ehkä näkyy kuitenkin tietyllä tavalla tämä ikääntyminen näissä järjestöissä, eli aktiiviset toimijat vähenee ja sitten voi olla, että ne muutamat aktiiviset saattaa olla aika monessa järjestössä aktiivisina toimijoina. Eli on ehkä hankaluuksia löytää riittävästi tämmöisiä aktiivisia toimijoita, etenkin pienemmissä järjestöissä. Kaiken kokoisia järjestöjä tosiaan on, niin kuin ehkä saatoin jo sanoakin, ja tämä aktiivisuuskin vaihtelee, että on sellaisia, millä on viikoittaista toimintaa, ja sitten on sellaisia, keillä saattaa olla käytännössä vaan se pakollinen kevätkokous. Lakisääteiset toiminnat. Niin, kyllä. Oma näppituntuma on ehkä se, että eniten tarjontaa on aktiivisille ikäihmisille. On viikoittaisia tosiaan niin kuin pokkia, peluuta ja kaikenlaisia retkiä ja tansseja ja muuta. Ja ehkä enemmän toivoisin näkeväni tämmöistä työikäisille perheille ja nuorille suunnattua järjestötoimintaa kuin mitä tällä hetkellä täällä on. Kyllä. No mikä näiden järjestöjen merkitys sitten on kunnalle, jos nyt tätä nimenomaan ajatellaan hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen näkökulmasta? No se on ihan kiistämätön se merkitys. Eli näitä järjestöjä tosiaan tarvitaan tukemaan kunnan tehtävää hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä. Ja mun mielestä olisi tosi tärkeää saada vietyä sinne järjestöjen suuntaan myös sitä viestiä ja ymmärrystä siitä, että he oikeasti tekevät niin kuin tärkeää työtä siinä. Tämä järjestöjen toiminta tarjoaa matalan kynnyksen toimintaa, mihin on ihmisten helppo tulla mukaan. Sosiaalisia kontakteja, että varsinkin ikäihmisillä ne voi olla aika vähissä.
vertaistukea ja osallistumisen kokemuksia. Ja nämä on kaikki sellaisia asioita, mitä pitäisi sitten siinä yhteistyössä kunnan ja järjestöjen välissä muistaa aina joka mahdollisessa välissä korostaa. Kyllä. No minä tiedän, että liikunta on sinulle sekä näissä töissä, eli kunnan hyteasioissa on erityisen lähellä sydäntä, että sitten myös vapaa-aikana olet aktiiviliikkuja ja olet ohjannut polkujuoksukursseja ynnä muuta. Ja meidän kuntastrategiassa tämä on liikunta ihan maakunnallisestihan se ohjautuu sieltä maakunnan hyvinvointisuunnitelmassa. Siellä tavoitellaan kuntalaisten aktivointia ja saamista niin sanotusti ylös, ulos ja liikkeelle. Niin tässäkinhän myös sitten järjestötoimijat, vaikka erilaiset urheiluseurat on niin tärkeässä roolissa, niin ajattelin, että jutellaan hetken aikaa järjestöistä liikuttajina. Ja minä voisin pohjustaa tätä teemaa vähäseen vuonna 2016 julkaistulla tutkimusartikkelilla, jossa tutkittiin vähemmän liikkuvien ryhmien, esimerkiksi taloudellisesti heikommassa asemassa olevien ja vammaisten henkilöiden osallistumisen esteitä, mitä siihen liikkumiseen tulee. Tämä Overcoming Disparities in Organized Physical Activity, Findings from Australian Community Strategies. Tutkimus toteutettiin Victorian osavaltiossa Australiassa ja tässä oli mukana 22 yhteisöhanketta 3 vuoden aikana. No, tässä havaittiin, että merkittävimpiä osallistumisen esteitä oli kustannukset, kuljetuksen puute, kulttuurilliset erot, urheiluryhmien ympäristö- ja saavutettavuusongelmat vammaisille henkilöille. Niin jos me nyt ajatellaan Rautjärven tilannetta, niin miltä sinusta kuulostaa, voisiko meidän kuntalaisten liikkumisen esteen olla näitä samantyyppisiä asioita, mitä minä tuossa luettelin, vai ehkä jotain ihan muita esteitä? Joo, kyllä varmasti osittain ovat samantyyppisiä, että esimerkiksi tämä pitkät välimatkat täällä toteutuu, meillä on aika tämmöinen hajanainen kunta, että tässä on 2 kuntakeskittymää, ja lisäksi useita pieniä kyliä ja välimatkat on niin kuin suurimmillaan sit jo monta kymmentä kilometriä, mikä vaikuttaa sitten varmasti niin nuorten kuin ikäihmistenkin harrastamiseen, että jos ajatellaan alle 18-vuotiaista, joka tarvii sen vanhemman kyydin sieltä, niin jos ei se sitä kyytiä sinne harrastukseen saa, niin eihän se silloin sinne pääse. Kyllä. Ja toisaalta taas ikäihmiset sit entistä vähemmän autoilee, että siellä voi tulla sitä, että saatetaan edelleen asua tuolla keskustan ulkopuolella, mutta ei välttämättä ole enää ajokorttia tai sitä ajokykyä, jolloin toki se osallistuminen sitten muodostautuu aika mahdottomaksi. Kustannukset ehkä osittain. Meillä on onneksi lapsille ja nuorille varsin edullisia liikuntamahdollisuuksia. Lisäksi on jonkun verran myös ikäihmisille tämmöisiä kunnan ja järjestöjen yhteistyössä järjestämiä jumppia, äijäjumppaa ja tuolijumppaa muun muassa, mitkä on hyvin edullisia. Mutta sitten esimerkiksi vaikka kuntosalimaksut on kohtuullisen kovat tässä keskustassa, vaikka niitä jonkun verran täältä tuetaan yli 65-vuotiaille, niin niistä jää silti vielä kyllä niin kuin maksettavaa, mutta ehkä kustannukset ei kuitenkaan ole se kaikkein isoin juttu siinä, paitsi ehkä ne matkojen kustannukset. Että sitten jos pitää lähteä sieltä ikäihmisen vaikka jollain taksilla liikkumaan, niin siitä tulee tietysti sit helposti kustannuksia. No ikäihmisillä tai sitten sellaisilla vammaisilla, jotka huonosti liikkuu, niin varmasti se saavutettavuus myös, että jos olet vaikka kotihoidon asiakas ja sellaisessa kunnossa, että et vaikka kovin hyvin sieltä kotoa pääse edes poistumaan, niin siinä ei tietysti ihan hirveän paljon niitä harrastusmahdollisuuksia ole. Et onneksi on sitten edes ne SPR-vapaaehtoiset, jotka käy sitten niinku ystävätoiminnan kautta siellä kotona tapaamassa. Ehkä lisäksi sitten tulee, mitä tässä ei tutkimustuloksissa mainittu, niin tämmöinen ihan henkinen kynnys lähteä kotoa ja osallistua. Totta. Tästä ollaan paljon puhuttu, kun on näitä järjestöjen edustajia tavannut, niin tämä on nyt korostunut korona-ajan jälkeen, kun oli pitkä pätkä, että ei voinut lähteä, niin he kertoivat, että on tosi paljon sellaisia ihmisiä, keitä ei sen jälkeen ole enää näkynyt. He on jäänyt sitten sinne kotiin. He on jäänyt kotiin, ja mä oon koittanut vähän haastaa myös sitten näitä ihmisiä, keiden kanssa on keskustellut, että hei, että voisiko siellä mennä sitten vaikka käymään ja kysyä vaan, että mitä kuuluu ja yrittää sitten niin kuin uudestaan aktivoida. Ja ehkä yksi vielä tällainen ihan arkiliikkumisen väheneminen kaikissa ikäryhmissä. Eli sellainen, että jotenkin koetaan, että ne harrastukset on se, missä liikutaan ja sitten niihin kuljetaan autolla ja tavallaan kaikki muukin elämä hoidetaan autolla. Että ihan sellainen vanha kunnon arkiliikunta on kyllä sekä lapsissa että aikuisissa vähentynyt tosi paljon. Se on totta. No
Tuossa äsken mainitsemassani Smithin, Thomasin ja Patrasin tutkimuksessa nämä toimijat oli myös löytänyt tapoja taklata nämä osallistumisen esteet. Tämmöisiä juttuja oli muun muassa keskittyminen 1 tai 2 ensisijaiseen kohderyhmään, merkittävä panostaminen viestintään ja kumppanuuksien rakentamiseen paikallisten järjestöjen kanssa, koulutuksen tarjoaminen työntekijöille ja vapaaehtoisille sekä uusien toimintamuotojen luominen. Millaisia ajatuksia nämä herättää? Onko Rautjärvellä menossa tai tulossa vastaavia panostuksia tai uusien toimintamallien kehitystä? Tai tarvitaanko ylipäänsä järjestöjen panosta kuntalaisten liikuttamiseksi? No kyllä niitä tarvitaan, niitä järjestöjäkin siinä. Ja, Rautjärvellä Suomen harrastamisen malli on ollut käytössä koululla jo, nyt en osaakaan sanoa minkä aikaa, kun en ole itse ollut tässä tehtävässä kuin tämän vuoden, mutta on ollut ja on edelleen. Ja siellä on ollut tosi suosittuja kaikki kerhot, mitä sinne on järjestetty, ja niillä on saatu sitten harrastuksia myös niille oppilaille, jotka on siellä kuljetusmatkojen päässä. Joo. Sitten meillä on tuloillaan tämmöinen kyläliikuttajahanke, jota ollaan nyt laittamassa meidän liikunnanohjaajan kanssa käyntiin. Ja se pyrkii tuomaan sitten taas näitä liikkumismahdollisuuksia lähelle osallistujia. Eli nyt kun meillä on paljon niitä pieniä kyliä, joissa mahdollisesti ne osallistujamäärät on kuitenkin niin pieniä, että ei ole tavallaan järkevää, että täältä lähtee joku työntekijä sinne liikuttamaan niitä ihmisiä, niin lähdettäisikin luomaan sinne kylille sellaisia toimintamalleja, että siellä syntyisi tämmöisiä aktiivisia porukoita, jotka sitten voisivat liikkua ja liikuttaa toisiaan. Ja siihen liittyy sitten kyllä myös tätä ohjaajien kouluttamista ja tukemista ja markkinoinnissa apuna olemista. Ja järjestöjä ihan ehdottomasti tarvitaan tässä yhteistyössä liikuttajina ja sieltä esimerkiksi vertaisohjaajina. Jonkun verran meillä vertaisohjaajia on täällä Rautjärvellä nimenomaan liikuttamassa toisia ihmisiä. He saavat kyllä sitten koulutusta ja heillä on yhteisiä tapaamisia, mutta ne on enemmän tuon meidän liikunnanohjaajan hallussa. Ja kyllä minä näkisin, että järjestöt etenkin tässä ikäihmisten liikunnan tukemisessa olisi niin kuin isossa roolissa. Ja sitten mitä ollaan kuntana tehty, niin meillä on ollut tämmöisiä kumppanuuksia paikallisten järjestöjen kanssa, että esimerkiksi yksittäisiä tapahtumia voidaan olla vaikka koordinoimassa. Että nyt oli viime keväänä Unelmien liikuntapäivä, jossa sitten toivottavasti tuotiin vähän meidän liikuntajärjestöjä tunnetuksi sillä, että koottiin yhteen jokaisen tarjontaa sen päivän ajalta ja sitä sitten markkinointiin. Kuulostaa hyvältä. No näistä ikäihmisistä vielä tarkemmin, että onko sinulla millainen tieto tai tuntuma siitä, että kuinka iso osa kunnassa asuvista ikääntyneistä on osa esimerkiksi jotain yhteisöä tai järjestöä tai vapaaehtoisporukkaa? Minun on nyt pakko myöntää, että ei ole kyllä käsitystä siitä. Että ehkä enemmän on se huoli siitä niistä kotiin jäävistä, joita tiedän, että on. Ja sitten, että niitä aktiivisia toimijoita on loppupeleissä aika vähän. Että osallistujia onneksi on, kyllä, mutta ei ole sellaista ihan faktaa. Joo, minulla on samanlainen mutu kuin sinulle, että ne, ketkä on osa jotain yhteisöä tai porukkaa, järjestöä, niin ne on sitten monessa mukana. Ja sitten on tämä toinen äärilaita, jota ei niinku oikein saa mihinkään mukaan. Minä tutustuin tämmöiseen artikkeliin kuin Social Inclusion and Communality of Volunteering, a Focus Group Study of Older People's Experiences, jonka on tehneet Utta Tittanen ja Riitta Turjamaa. Tämä artikkeli on julkaistu vuonna 2022 tämmöisessä kansainvälisessä julkaisussa kuin International Journal of Environment Research and Public Health. Tämän tutkimuksen tavoitteena oli siis kuvata ne tekijät, jotka motivoi iäkkäämpiä ihmisiä osallistumaan vapaaehtoistyöhön ja miten vapaaehtoistoiminta vaikuttaa heidän sosiaaliseen osallisuuteensa ja yhteisöllisyyteensä. Tutkimusaineisto kerättiin fokusryhmähaastatteluilla vuosina 2020-2021 ja nämä haastateltavat oli 65-81-vuotiaita. No, tutkimustulokset osoittaa, että ikäihmisten osallistuminen vapaaehtoistyöhön lisäsi heidän sosiaalista pääomaa ja yhteisöllisyyden kokemusta. Rautjärvelläkin on paljon ikääntyneitä ihmisiä, ja niin kuin äsken todettiin, niin läheskään kaikki ei osallistu tällä hetkellä esimerkiksi järjestötoimintaan tai muuhun vapaaehtoistyöhön. Niin kysymys kuuluu nyt tämmöinen
että miten sitten saataisiin nämä ikäihmiset sieltä kodeista liikkeelle ja osallistumaan, kun kerran tutkittua on, että tämmöinen toiminta lisää heidän hyvinvointia. Ja no toki tätä ollaan tänään vähän jo sivuttukin, mutta jos vielä tulee mieleen niitä suurimpia haasteita, mitä olet tunnistanut, niin voit niistäkin tässä sitten kertoa. Nyt jos joku kuulija tietää tähän vastauksen, niin minun saa olla mielellään yhteydessä. No, vähän näitä ehkä suurimpia haasteita tässä alkuun. Eli mä ajattelen, että se tiedon saanti on sellainen, että no sitä pitäisi olla, että se tieto kulkee niistä kaikista tapahtumista ja mahdollisuuksista sinne kohderyhmän suuntaan, mutta siinä tulee haasteeksi se, että some ei ole kaikilla käytössä, lehtimainonta on niin kallista, että sitä aika rajallisesti pystyy käyttämään. Ja nyt mitä olen tässä huomannut, niin meillä on ollut esimerkkinä, käytän tätä unelmien liikuntapäivää, niin siellä oli sekä lehtimainontaa, somemainontaa, että tätä perinteistä valotolppamainontaa. Ja aika paljon sitä yritettiin vielä kaikissa mahdollisissa puskaradioissa luukuttaa. Ja silti kuulin, että tätä ei ole mainostettu, että miksi ei. Eli voi käydä jopa niin, että vaikka sitä kuinka paljon mainostetaan, niin se tieto saattaa silti jäädä leviämättä. Eli siellä on yksi iso haaste. No sitten tämä aiemmin jo puhuttu välimatka ja sitten se, että siellä kotona elää tosi huonokuntoisiakin ikäihmisiä. Ja se toiminnan järjestäminen sinne kylille voi olla haasteellista joko niiden tilojen tai riittävän osallistujamäärän puuttuessa. Ja ehkä sitä osallistumiskynnystä voisi jotenkin yrittää madaltaa sillä vertaisliikkumisen lisäämisellä ja semmoisella yhdessä tekemisellä ja sen kynnyksen madaltamisella. Eli mä ajattelen itse, että monella on sellainen tosi juhlallinen ajatus siitä, että jos nyt vaikka minä juoksen pitkiä polkujuoksumatkoja, että kaikkien pitäisi nyt juosta sitten niitä pitkiä polkujuoksumatkoja, mikä ei sitten suinkaan ole niin, vaan se, että se liikkuminen tapahtuisi siellä jokaisen omalla tasolla ja olisi sellaista oikeasti hyvinvointia tuottavaa, eikä sitten niin rasittavaa ja väsyttävää, että ajatuskin siihen ryhtymisestä niin kuin uuvuttaa. Et jotenkin sen niin kuin sellaiseksi jokapäiväiseksi tekemistä. Kyllä. Toi on varmasti totta, että ei voi osallistua ainakaan semmoiseen, josta ei ole tietoa. Että se on varmaan haasteet, mitkä ne kanavat ja tavat sit on. Ja hyvä pointti toi yhdessä tekeminen, että just vaikka tämmöiset liikuntakaverit tai muut, niin varmasti semmoisen henkilön, jolla on yksin tosi korkea kynnys lähteä sieltä kotota liikkumaan tai ylipäänsä osallistumaan, niin jos joku tulee sieltä hakemaan, niin huomattavasti matalampi kynnys on sen jälkeen. No tässä minun äsken mainitsemassa Tiittasen ja Turjamaan tutkimuksen tuloksissa kävi myös ilmi, että vapaaehtoiset kaipaisi enemmän kunnan tai vapaaehtoistoiminnan järjestäjäorganisaation tukea siihen toimintaan ja siinä syntyvään vuorovaikutukseen. Miten sinä, Elina, koet, millä tavoin esimerkiksi kunnan voisi olla mahdollista tukea järjestötoimijoita tai vapaaehtoisia vielä nykyistä paremmin? No minä ehkä näen kunnan roolin sellaisena toiminnan tukijana, eli vaikka viestinnässä tukemista. Itse ainakin tosi mielellään tiedotan, jos järjestöillä on jotain sellaisia tapahtumia, mitkä tätä kunnan omaa perustehtävää tukee hyvinvoinnin edistäjänä, niin ihan sellaista viestintää. No tietysti määrin varmasti kouluttaminen, esimerkiksi just siihen vertaisohjaajatoimintaa. Ja sitten jotenkin semmoisten yhteisten tavoitteiden, ne ei voi tulla täältä kunnasta puhtaasti, että hei, nyt me halutaan järjestää, että te teette tätä ja tätä, mutta se, että olisi selkeät semmoiset yhteiset tavoitteet, että ne järjestöillä olisi tavallaan se sama tahtotila kuin kunnalla. Ja just nimenomaan, mistä äsken puhuin, ehkä sen ymmärryksen lisääminen siitä, että sen toiminnan ei tarvitse olla millään tavalla kovin ihmeellistä tai mullistavaa, että se voi olla ihan oikeasti sitä, että hei, että sovitaan, että mennään keskiviikkoisin kello 14 käymään kävelyllä. Kyllä. No meidän aika alkaa käydä vähiin, mutta otetaan vielä loppuun vähän järjestöyhteistyön mahdollisuuksista tulevaisuudessa. Eli jos saisit nyt ihan unelmoida, niin kuvaa muutamalla lauseella, että miltä näyttäisi semmoinen sinun unelmien järjestöyhteistyö Rautjärvellä, että mitä se voisi parhaimmillaan olla? No minä haluaisin nähdä tosi paljon enemmän yhteistyötä järjestäjien välillä. Ja niin, että se toiminta olisi kaikki ikäryhmät läpileikkaavaa. Ikäihmisillä olisi varmasti paljon annettavaa meidän nuorille ja sitten myös päinvastoin. Et totta kai tietysti yhteistyössä tulee se haastepuoli vastaan, että kun järjestetään vaikka tapahtumaa, niin mitä useampi järjestäjä, niin sitä useamman kesken ne tapahtuman tuototkin jaetaan. Et sitäkin varmaan siinä jonkun verran ajatellaan, kun sitä yhteistyötä mietitään. Mutta siitä huolimatta niin toivoisin
toivoisin näkeväni tällaista. Ja sitten sellaista yhdessä tekemisen meininkiä, että jokainen uskaltaisi lähteä siihen toimintaan sillä omalla panoksella mukaan, eikä tarvitsisi pelätä, että nyt kun kerran menee, niin olenko myynyt koko elämäni tälle toiminnalle ja mahtuuko tähän enää mitään muuta, vaan se, että jokaisella olisi se oma panos, että olisi sitten 2 kertaa vuodessa osallistumista tai viikoittain, mikä itselle sopii. Kyllä. No tässähän olikin hyvää visiota ja tavoitetilaa sitten Rautjärvellekin tulevaan järjestöyhteistyöhön. Kiitos sinulle Elina, kun tulit vieraaksi tähän minun elämäni ensimmäiseen podcast-jaksoon. Ja kiitos mielenkiintoisesta keskustelusta. Työn iloa sinulle hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen pariin. Kiitos. Ja kiitos kaikille kuulijoille. Moikka!